Mä oon viettänyt yli puoli vuotta mun elämästäni ulkomailla ja mä laskin just niin, se on about 2,5% 21-vuotiaan ihmisen eliniästä. Okei, se ei ole lukuna mitenkään järjetön, mutta sit kun ottaa huomioon sen, että mä oon ollut aika lailla aina opiskelija, lennut opiskelijabudjetilla yhtä välivuotta lukuun ottamatta, niin kyllä se mun mielestä on ihan hyvä suoritus. Jos katsotaan vaikka viime kesää, viime kesänä mä kävin Lapissa, Norjassa, Ruotsissa, Tallinnassa, Prahassa ja Berliinissä. Ei paha, on ollut ihan sikamakeet paikkoja. Ja syy, minkä takia mä haluan nyt jakaa tän teidän kanssa, on se, että mullahan on tällä hetkellä ihan järjetön matkakuume, joten mä haluan jakaa tätä teidän kanssa, mutta yhtä lailla mä haluan vähän puhua siitä, että mitä on reissata opiskelijabudjetilla ja antaa parhaat vinkit siihen, että miten nähdä maailmaa, vaikkei sieltä pankkitilit välttämättä löydykään sitä jättitukkuu rahaa ja tämmösiä asioita. Mutta joo, nyt laitetaan housut jalkaan, mullahan ei ole siis tällä hetkellä housuja jalassa, ja lähdetään kohti keskustaa. Mennään käydä ainakin Kiasmassa ja muutenkin on kiva päästä vähän pyöriä tuolla, koska tuolla on ihana ilma. Tuommoinen keväinen auringonpaiste ja niin kuin halleluja. Tää villapaita on oikeasti niin kuin parasta ikinä. Mun mummi teki tän mulle viime keväänä ja mä otin tän nyt käyttöön. Ihan superlämmi ja kivan näköinen. Susi aamupalaksi, aika 5/5. Kello on tällä hetkellä 4. Tiedättehän aamupalaa kello 4:00, mutta mä tulin just sörkkään. Mä oon just etsimässä osoitetta tai paikkaa, niin mun pitää mennä. Ja mulla on nopeat kuvaukset. Mä oon tekemässä yhtä kouluprojektia, niin tulin tänne kuvaamaan mun kaveria. Kiitti, Emi. Ole hyvä. Kiitos, Kiasma. Jotenkin älyttömän kiva käydä pitkästä aikaa Kiasmassa. Siis mä en edes muista, milloin mä oon viimeksi käynyt siellä. Ja nyt kun oli sit ilmanen sisäänpääsy, niin tuntui, että oli oikeasti hyvä syy vaan kävellä sisään ja käydä vähän kurkkaa, että missä mennään. Mut joo, kotiin saavuttu, meinasin, että nyt voitais istahtaa alas ja lähteä käymään vähän läpi sitä matkailua ja opiskelijabudjettia noitten kahden yhdistämistä. Ja mä voisin jakaa kolme vinkkiä siihen, että miten oikeasti säästää isojakin summia matkalla tai reissuun suunniteltaessa. Ja semmosia perusjuttuihin mä en halua edes takertua, kun et käytä alekoodeja, ole ajoissa liikenteessä, vertaile hotelleja, kaikki tietää noin jutut. Mä haluan kertoa vähän semmosia pienempiä, spesifimpiä juttuja, millä voi oikeasti olla isokin merkitys siihen, että millaiseen matkaan sulla on varaa, kuinka kauan sä voit reissussa olla ja tämmösiä. Toivottavasti näistä on apua ja ei kai siinä, istahdetaan alas ja laitetaan setti kuntoon ja päästään käymään näitä asioita läpi. Lennot on yleensä kaikista kallein osasta matkaa, joten vältä turhia lentoja ja koita yhdistää useampi eri matkakohde samalle matkalle. Käy kahdessa eri kaupungissa, kahdessa eri maassa ja taita niitten väli julkisella liikenteellä. Käytä junaa, käytä bussia. Ne on oikeasti ihan järjettömän edullisia, varsinkin Euroopassa. Ja ne toimii yllättävän hyvin. Mä oon itse käyttänyt bussia, kun mä menin Prahasta Berliiniin. Se matka kesti about 4-5 tuntia. Ja makso 10. Eli ei oikeasti melkein mitään. Ja yhtä lailla pari vuotta sitten me matkustettiin Amsterdamista Lontooseen bussilla. Ja se matka maksoi joku 15-20 euroa. Eli ei oikeasti mitään verrattuna siihen, että lento olisi maksanut yli 100 euroa. Toisaalta se kesti ikuisuuden, mutta se oli edullista. Sisäisesti isot rahat ja pääsi näkemään kaksi eri kaupunkia. Joten bussi ja juna oikeasti ihan järjettömän hyvä vaihtoehto vaihtaa maata ja vaihtaa maisemaa. Mieti tosi tarkasti se, että missä sä syöt ja miten sä syöt. Siis oikeesti ruoka on yksi niistä asioista, millä saa ihan järjettömän helposti muutettua sitä omaa budjettiaan suuntaan jos toiseen.
Ja täytyy vähän miettiä sitä, että haluatko siellä joka aamu aamupalan kahvilassa käydä ravintoloissa syömässä, vai tyytyykö siihen, että ostaa aamupalan kaupasta hotellille, käy päivällä jossain buffetissa syömässä mahan täyteen ja ostaa itselleen sitten illaksi jonkun salaatin kaupasta. Tämmöisiä asioita pitää miettiä, kun suunnittelee omaa budjettiaan. Ja mulla itselle pienin budjetti, millä mä oon ollut ulkomailla liikenteessä, ne on oikeasti ollut 10-15 euroa päivässä. Ja se on ollut ihan tosi vähän. Se on tarkoittanut sitä, että kaikki ruoka on pitänyt ostaa kaupasta. Ja pitänyt tosi tarkkaan miettiä sitä, että mihin rahansa käyttää. Mutta mä sanoin, että se on ollut huono vaihtoehto. Se on vaan eri vaihtoehto kuin se, että se olisi ravintoloissa ja viettäisi semmoista huoletonta turistielämää. Tämmöisiä asioita pitää vaan miettiä. Ja kaupassa käynti tai kaupasta ruoan ostaminen on oikeasti tosi hyvä vaihtoehto. Ja täällä voi säästää ihan järjettömiä summia rahaa. Sitten kolmas ja viimeinen vinkki on se, että mieti tarkkaan, miten sä haluat majoittua. On olemassa oikeasti ihan järjettömästi eri hintaisia erilaisia majoitusvaihtoehtoja. Löytyy hotellit, löytyy hostellit, on campingalueita, sä voit nukkua vaikka autossa ilmatteeksi, vuokrata asuntoa. Kaikki on oikeasti niin kuin mahdollista, mutta se mitä mä itse voin suositella on ehdottomasti hostellit. Ja joo, mä tiedän, on olemassa oikeasti ihan järkyttäviä hostelleja ja hostellikokemuksia, multakin löytyy niitä. Mutta vähän kun googlettelee, etsii arvosteluja, niin löytää oikeasti todella hyviäkin hostelleja, jos asiat tosi hyvin. Siellä on hyvät sängyt, hyvät tilat, lukolliset kaapit, aamupala sisältyy hintaan, joskus jopa ruoka sisältyy hintaan ja hyvä yhteisökin. Sille, että se tuntuu kaikki toimivan. Ainoa vaan, että sä jaat sen useamman eri ihmisen kanssa sen huoneen, mutta sitten taas toisaalta tää lysti kustantaa sulle sen 5-20 euroa yöltä, versus se, että sä oot hotellissa yksin, maksat siitä 100-150 euroa yöltä, niin tässä on oikeasti aika iso hintaero. Ja mä itse teen yleensä silleen, että mä oon osan ajan hotellissa ja osan hostellissa, ja tällä mä saan sit tasapainoteltua mun budjetin kanssa ja oltu niinku reissussa pidempään. Ja tää on semmonen asia, mikä mulla on toiminut. Ja jos et saa ollut ikinä hostellissa, niin kokeile joskus. Sit pääsee aina pois. Siellä voi olla sen yhden yön, kaksi yötä. Käydä testaamassa, miltä se tuntuu. Sit palata takas hotelliin. Ja niin, tämmösiä vinkkejä tällä kertaa. Toivottavasti meikäläisen vinkkeistä oli jeesi. Mun mielestä nää on ne isommat asiat, joilla saa oikeesti niinku muutettua sitä budjettia, reissattua enemmän ja ennen kaikkea reissattua sillä opiskelijabudjetilla. Kello on yksi yöllä ja meinasin syödä tälle iltapalaksi korvapuusteja. Aina just pakkasesta, mä tein nää vaan viikko sitten, mutta kookoskorvapuustit niin kuin parasta ikinä.